katsastin. Katsasta halvemmalla. Klikkaa plus.fi ja varaa aika. Plus katsastus. Yhteistyössä. Olavi Vauhkonen, tänään Ilves vastassa. Olet päässyt nyt 3 matsia pelaamaan loukkaantumisen jäljiltä. Miltä se pelaaminen nyt on maistunut? Hyvältähän se on maistunut. Tietenkin aika sähläämistä vielä. Kuntoon pääseminen niin vielä varmaan muutama peli. Tosi mukava ollut kehissä olla. Niin meidän just kysyä seuraavaksi sitä, että kuinka lähellä semmoista fyysistä optimaalista pelikuntoa alkaa olemaan? No lähellä, mutta kuitenkin niin kaukana, että se on niin eri, että se on ihan sama mitä tuolla treenaa jos se ei ole puoleen vuoteen pelannut, niin se on vähän hakemista alkuun, mutta ei kyllä se siitä. No pääkoppa on varmaan vähän samanlainen. Millaisessa kunnossa pääkoppa on nyt? Millä peli on loksahdellut sinne kohdille? Kyllä mä oon nauttinut, että ihan tosi hyvä fiilis on päässä, että ei siinä ole mitään. Että vaikka just S-pelin jälkeenkin oli outo fiilis, vaikka tukkaa tuli, niin hymyilyttiin, että pääsi pelaamaan pitkästä aikaa. Että se on kuitenkin hienoa, että kyllä siitä nautitaan. No et ennen käynyt mikä kauhean jäähyherkkä kaveri ollut, mutta jäähyttömästä olet kaikki 3 peliä päässyt pelaamaan, niin kyllä sekin varmaan jostain kertoo, että jalka ainakin on riittänyt, ei tullut mitään hölmön jäähyä. Joo, no en tosiaan ikinä oikeasti hirveästi noita jäähyä ottanut, mutta joo, jalka on ollut ihan hyvä, että ei ollut valittamista. No nyt on sarjassa vastassa Ilves. Ilves on 3 pelin voittoputkessa, vaikka onkin sarjataulukossa siellä 13, niin ei se mikään helppo vastustua olemaan. Ei ole, että neillä on kuitenkin paikat vielä päästä playereihin, että ne tulee varmasti kovaa ja neillä on tosi tärkeät 2 peliä meitäkin vastaan. No, milläkö sä tuolla oot istunut katsomossa ja tietenkin paljon muutakin ollut, niin millaisia asioita sä oot tuossa joukkueessa vaikeillakin hetkellä niin kiinnittänyt huomioon, että mitä siinä pelissä on ollut sellainen pikku asiat, mitkä on ollut hankalia? No, kyllä aika aivot narikas noita pelejä on katsellut, että se oli alkuun katteli vähän tarkemmin, mutta sit huomasin, että on sen verran pitkä aika vielä, että pääsee pelaamaan, että turha noita taktisia hommia katsella, että sitten paluu tulikin yllättävän nopeasti jotenkin. En ole ihan silmää kauheasti katsellut. No tuosta Ilveksestä vielä, niin millaista peliä sä tulet odottaa nyt tästä Ilvestä vastaan? No mitä nyt te lukenut, että valmentaja on laittanut rattaat pyöriin, että se on äijä laitettu kuntoon ja näin, että varmasti fyysisesti ja kovalla jalalla tulee, että siihen pitää vastaa. No keskiviikon peli osoitti jo sitä, että oli ihan mukavasti 2 erää mentiin. Et eka erä oli vähän tahmasta, mutta sitten 3. erässä ei ollut enää epäselvyyttä, kumpi oli parempi joukkue. Joo, että se oli se peli. Et se pitikin tulla tolleen se voitto, että siitä on hyvä lähteä. Et ei se mikään läpihuuto juttu, että jos on vaikeita aikoja, niin heti alkaa painetaan napista ja alkaa loksahtelemaan. Et se oli hyvä voitto ja tärkeä. Olet nyt pelannut Asplundin kanssa sentterinä ja Lähteenmäen kanssa ja Piitulainen ollut siinä samassa kentässä. Millaista kundien kanssa on ollut pelata siinä? Mukava. Ei mitään. Alkukaudesta oli Asplundin ja Piitulaisen kanssa. Ja nyt oli nämä muutama aikapeli tuossa oli Lähteenmäen kanssa. Ei ole mitään valittamista. Mukava ollut. Ei mitään. Tsemppiä illan peli. Kiitos.